Muutaman päivän ollut asennettuna Winzippi tämmöisessä retrokoneessa. Windows XP siellä laadukkaasti ulvoo taustalla, mutta joo. No, tää teki tän äsken jo. Tossa on totuus. 4978 päivää ja zippejä on avattu 45 kappaletta. Ehkä toi on nyt toi traili mennyt tosta umpeen, 21 päivää, että Mut näin nopeasti se sitä tosiaan tehnyt. Laski tossa äsken noi päivät. Se on hyvin mielenkiintoista, että tähän niin kuin tähän inforuutuun, niin se on antanut, tai siellä on ohjelmoijat ajatelleet, että kyllä se on tuhansia päiviä asennettuna, varmasti on. Niin tilaa on numeroille, ilmeisesti sitä saisi tonne D-hen asti. Tämmönen kone on kyseessä, joku vanhempi XP-aikakauden kone. Siinä on laadukas hiiri. Mistäs teille saatais? On muuten tosi mukava käyttää, mutta siitä puuttuu joku olennainen, mihin me ollaan nykyään totuttu. Joku semmoinen turhake tästä keskeltä. Mutta siellä tosiaan laskee. Se on noin monta päivää ollut asennettuna tässä koneessa. Ja kaiken maailman hauskaa sieltä löytyy. Tällaiselta kuin teidänkin Windows XP-aikakauden työpöytä näytti. Mulla varmaan aika pitkällä juurikin joltain tämän kaltaiselta. Siellä oli tällaisia asennustiedostoja ja kaikki. Tää on pala historiaa nyt tämä kone. Se on ikuistettu tällä videolla. Tuossa on muuta projektia. Ja tuollakin on projekti. Siellä se laskee. Muutama päivä, uskon jo. Heippa.